vaan hei ja tervetuloa takaisin tänne mun YouTube-kanavalle. Jos sä oot uusi täällä tänään, niin ihan mahtavaa, että oot löytänyt tiesi tänne. Ja jos taas oot mun vanha tilaaja, niin kiitos, että sä oot edelleen matkassa mukana. Jos me ei olla siis vielä tavattu, niin mä oon Iida, moi vaan, hauska tutustua. Ja tässä mun YouTube-kanavassa on kyse kiertotaloudesta, käytetystä muodista ja ylipäätään vastuullisuudesta. Eli jos sellaiset arvot kiinnostaa suakin, niin pistä ihmeessä alhaalta kanava tilaukseen. Ja muista myöskin painaa sitä kellokuvaketta, niin sit sä et missaa mitään mun tulevia videoita. Muista myöskin seurailla mua Instagramin puolella ja siellä sä löydät mut nimimerkillä @idakristines ja sinne mä jaan näitä kirppislöytöjä, mitä mun kirppiskierroksilla teen. Kirppiskierros on siis videosarja, mitä mä oon kuvannut tänne mun YouTubeen vuodesta 2018 saakka ja Instan puolella mä teen tällaisia sovitustooreja, niitäkin parin vuoden ajan oon jo tehnyt ja te ootte niistä ihan hurjasti tykänneet. Eli siellä mä menen siis kirpputorille, sovittelen kaikkia mun tekemiä löytöjä ja te saatte arvuutella, että mitkä näistä lähti oikeasti kotiin ja mitkä ei. Eli käyhän seuraamassa mua Instassa, @idakristines, niin nähdään siellä. Tämänkertainen video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä lasitehtaan kanssa. Eli lasitehdas on siis suomalainen firma, joka valmistaa erilaisia lasiesineitä, muun muassa peililiukuovia, lasituksia, lasiseiniä ja myöskin peilejä. Ja täällä taustalla näkyy toi mun uusi ihana slimline-peili, jonka tuutte näkemään kohta vähän paremmin ja lähemmin. Mä haluan sitä teille esitellä, koska se on niin mieletön. Ja kuten otsikosta näkyy, niin tänään mä en siis mene enää kirpputorille, vaan esittelen teille mun kesän parhaat kirppislöydöt ja tässä on siis best of the best, mitä mä oon tähän tänään valikoinut. En siis pysty tietenkään näyttämään kaikkia huippulöytöjä, mitä mä kesän aikana tein, mutta mä oon innoissani, että pääsitte näkemään vähän lähemmin näitä löytöjä, mitä mä oon tähän tänään valikoinut. Eli pistähän peukkua pystyyn, jos oot innoissasi näistä löydöistä. Ooh yeah! Tässä ensimmäinen löytö, eli nämä pinkit aurinkolasit, mitkä on ihan törkeen mageet ja nää löytyi kierrätyskeskuksesta parilla eurolla ja siis ihan täydelliseen aikaan juurikin meidän Y2K-tupareita varten. Varmaan näittekin Instasta tämän kuvan, mulla oli tää upea mekko ja nää lasit kruunas sen koko asun. Todella Y2K ja mä en voi uskoa, että mä löysin nää käytettynä. Wow. Seuraava asustelöytö on tää musta nahkavyö, jonka löysin Best from the Pastilta tuolta Turusta, kun kävin ja tein siellä muitakin hienoja löytöjä, mutta tää mun oli pakko esitellä teille vähän lähemmin. Ja siis mä rakastan tätä solkea, tää on vaan niin makea. Se ei oo ihan niin överi, mutta se on silti tosi sellainen huomiota herättävä, mistä mä tykkään ja mä rakastan korostaa vyötäröä, minkä ehkä tiesittekin, niin tää kyllä piristää asua kun asua ja sillä saa sen vyötärön esille. Kurkataas tässä vaiheessa vähän tänne makuuhuoneeseen, että miltä täällä oikein näyttää. Ja keväällä, kun me tähän kämppään muutettiin, niin mä halusin alkaa sisustaa mahdollisimman vastuullisesti ja suurin osa näistä tavaroista onkin käytettynä hankittu. Tyynyt yöpöytä ja jopa toi matto on siis second handia, mutta peili oli semmonen, mitä mä en vaan onnistunut löytää mistään. Ja käännyin sitten lasitehtaan puoleen, koska se on suomalainen yritys ja heidän tuotteet valmistetaan korkealla ammattitaidolla Porvoossa. Tilasin heiltä slimline-peilin koossa 200x80 ja valitsin siihen kultamessinkikehykset, koska mä haluun tänne meidän kotiin lämpöä, luonnetta ja totta kai niitä vintage-vipoja. Ja vaikka toi kehys on tosi ohut, niin se onnistuu määrittelemään tämän huoneen tunnelman just sellaiseksi, mitä mä halusinkin. Ja nyt vihdoin mulla on kaunis koko vartalo peili, joka helpottaa mun pukeutumista joka päivä. Mä en tiedä, mitä mun elämä olisi ilman tuota peiliä, joten kiitos paljon lasitehtaalle tästä yhteistyöstä. Ja nyt me voidaan jatkaa näihin alaosiin. Eli napataan täältä ensimmäisenä ehkä se tylsin löytö, mutta oikeasti ei tylsin. Ehkä mun mittapuulla tylsähkö löytö, eli tällaiset mustat vintage-farkut. Nämä farkut on siis vintage-lindeksiä vuodelta 95. Ja kyllä, 95, nimittäin mä googlasin tämän Calamity Janes malliston, ja se on tullut lindeksiltä vuonna 95, mikä on ihan mieletöntä. Ja näitä housuja on tuskin edes käytetty, koska ne on niin mustat ja niin hyvässä kunnossa. Nämä housut mä bongasin meidän mökkireissulta tuolta Vaalasta, eli Pohjois-Pohjanmaalta, Oulujärven rannalta, jos yhtään tiedätte, missä päin liikutaan, niin ihan sellaiselta pieneltä rauhan kirpputorilta bongasin nämä 5 eurolla. Tadaa! Tässä nämä housut on nyt päällä. Ja mä stylasin ne nyt ihan vaan tämmösen valkoisen topin kanssa, niin keskitytään näihin housuihin.
Ja kuten huomaatte, niin ihan täydellinen istuvuus täältä vyötäröltä, kuten myöskin jättää tilaa täällä pepulle. Ja ehkä tiedättekin mun aiemmilta videoilta, että yleensä mä kamppailen housujen kanssa tämän vyötärö-lantiolinjan kanssa. Elikkä yleensä ei istu kummastakaan mulle täydellisesti, mutta nää tsekkaa ne molemmat boksit ja mä tykkään sikana tosta suorasta lahkeesta. Nää on tosi siistit. Musta tuntuu, että näitä ei oo käytetty kertaakaan sitten vuoden 95. Eli ihan mieletön löytö. Ja itse asiassa tähän Calamity Janes-mallistoon liittyy niin hauska tarina, jonka mä selvitin teille kokonaisuudessaan ja kerroin Instan puolella. Kirjoitin siitä kuvatekstiin pitkän pätkän, mä en tiedä kuinka moni sitä oikeasti luki, mutta Calamity Jane oli siis tällainen villin lännen hahmo joskus 1800-luvulla, niin käykää lukemassa, jos haluatte kuulla siitä lisää. Seuraavana luvassa jotakin punaista, jotain pientä ja punaista. Nimittäin nämä ihanat viskoosikukkasortsit. Nämä Lenore-merkkiset sortsit mä löysin samalla turkukeissillä kuin tuon vyönkin, ja nämä löytyi siis Uffilta. Ja saman tien, kun mä näen näin, niin mä en voinut uskoa silmiäni, nimittäin nämä on siis samaa sarjaa, saman valmistajan tekemät kuin eräs punainen kukallinen paita, joka mulla on. Ja sen löysin taas Loviisasta pari kesää sitten Kirpputorilta. Niin nämä sortsit kuuluu siis siihen settiin. Ja nyt mä löysin itselleni kokonaisen setin. Tää voi nyt jollekin olla vähän too much, mutta totta kai mun piti näyttää teille tää kokonainen setti päällä. Eli tossa toi paita ja nämä shortsit, jotka nyt löysin Uffilta. Siis ihan mieletöntä, että mä löysin Kirpputorilta kokonaisen setin. Siinä meni pari vuotta välissä, mutta tää oli meant to be. Kattokaapa nyt tätä kukkaprinttiä tälleen läheltä. Tommosia aivan pieniä sulosia kukkia. Niin söpö! Mut siis nyt kun tää on päällä, niin mä mietin, että voisiko tää kuitenkin olla pyjamasetti. Mitä mieltä te ootte? Kommentoikaa tonne alas. Mutta tää on kyllä oikeesti niin sulonen, että sanokaa mä hulluks, mut kyllä mä voisin lähteä ulos tälleen. Kuulostaa ihan uskomattomalta löytää Kirpputorilta kokonainen setti ja vielä kahdella erillisellä kerralla. 2 vuotta mennyt tässä välissä, mutta kyllä, nyt mulla on kokonainen setti. Ja mä en ole ihan varma, onko nämä jopa niin kuin yökkärit. Ehkä ne on kuitenkin viskoosia, mutta mä voisin käyttää näitä yhdessä tai erikseen kesällä ihan missä tahansa. Oi, tää seuraava on niin special. Kattokaa. Ihan mieletön! Siis kattokaa tätä kuosia. Wow. Kyseessä on siis Arolan Vintage kietaisuhame. Ja siis voitteko kuvitella, että tän menin ja löysin torista. Eli tää on siis torilöytö. Enkä olisi ikinä uskonut, että sieltä näin hienoja vintagevaatteita voisin bongata. Mutta näin kävi ja otin tän sitten kotiin kuljetuksena. Okei, wow. Siis tää Arola Vintage hame on varmastikin kärkisijoilla tässä videon listauksessa. Se on ihan mieletön. Kattokaapa läheltä. Mikä kuosi, mitkä värit ja siis volyymi tuolta helmasta asti. Tää on ihan mieletön. Ja tää vyötärönauha on niin paksu, että se jotenkin vetäsee mahan sisään, mistä mä tykkään. Ja tuolla takana sitten on toi rusetti. Ihan mieletön löytö. Siis ehdottomasti yksi mun parhaita ikinä. Ja kesällä mä stylasin tän valkoisen topin kanssa, nyt punaisen topin kanssa, koska musta tuntuu, että toi värikäs printti vaatii vähän rauhoittelua tänne yläosaan. Ainoa projekti mulla on sitten ensi kesäksi toi helman lyhennys. Se on nimittäin aika pitkä ja mä oon aika lyhyt. Niin ensi kesäksi mä teen tästä entistä täydellisemmän. Ainoa miinuspuoli tässä on se, että on tosi paksua puuvillakangasta. Eli tää kuuma kesä, mikä meillä oli. Luojan kiitos, ei saa valittaa, mutta mä löysin tälle siis vaan yhden käyttökerran, eli toivottavasti ensi kesä olisi vähän viileempi, niin voisin käyttää tätä vähän useammin, mutta tää oli päällä siis ihan tyrmäävä, tää on ihan sellainen showstopper, ja me saatiin ihan mielettömät kuvat tää päällä. Petteri otti tosi upeat asukuvat niin kuin aina, ja lisäksi tätä pitäisi ehkä vähän lyhentää, mä oon nimittäin aika lyhyt, ja tää on aika pitkä, mutta ehkä mä sen saan selvitettyä viimeistään ensi kesäksi. Kuka on innoissaan yläosista? Nyt nimittäin siirrytään niihin ja valitaan täältä ensimmäisenä tämä keltainen, mutta vähän ryppyinen silkkipaita. Hän on Vintage Stockmann silkkipaita, aivan upea, ihanilla olkatoppauksilla. Ja tää sävy on ihan täydellinen mulle ja mä rakastan noita kultaisia nappeja. Niissä on niin ihanat yksityiskohdat. Ai kauhea, kun tää paita on ryppyinen. Kattokaa nyt sitä. Ei, se näyttää vähän surulliselta, mutta oikeesti uskotteko te, niin tää laskeutuu niin ihanasti.
Mut anyway, hei, mä stylasin tän tämmösen pilkullisen hameen kanssa. Tässä tää Bestin vyö toimii myös aika kivasti. Ja tää paita on vaan niin ihana päällä. Nää kevyet olkatoppaukset toimii myös kivasti. Ja kattokaa noin napit näin läheltä. Tosi hienot. Aivan ihana yksityiskohta. Ja nää taskut muutenkin on tosi suloiset. Ja silloin kun tää ei ole ryppynyt, niin tää näyttää tosi hyvältä. Tän paidan mä löysin Emmystä ja oikeastaan taisi olla kevään puolella, mutta mä käytin tätä kesällä niin monesti, että mä halusin laskea sen mukaan näihin kesän parhaisiin kirppislöytöihin. Ja muistaakseni hinta oli alle 10, tosi edullinen se ainakin oli, sen mä muistan. Ja tähän liittyi siis oikeastaan tosi hauska tarina, ei oikeastaan niin hauska, nimittäin mä menin ja läikytin Aperol Spritzia tähän päälle ensimmäisellä käyttökerralla ja mä olin ihan paniikissa, että miten mä saan sen tahran pois ja totta kai laitoin heti ensimmäisenä Outi Pyylle viestiä, että mitä mä teen ja mä muistan, että Outi silloin vastasi mulle, että no, mut sehän on tosi sokerista. Miten toi nyt auttaa mua? Mä en ymmärrä. Miten mun pitäisi tulkita tää viesti? Mä en tiedä, mitä sä haluat, että mä teen tälle paidalle. Kunnes oikeesti ehkä pari viikkoa myöhemmin mä tajusin. Jos on olemassa sanonta, kun ulkona sataa vettä, että no, eihän meitä ole sokerista tehty. Niin vesi plus sokeri, niin se sokeri poistuu. Se sokeri hälvenee, se sokeri sulaa. Niin tässä oli erittäin hyvä vinkki Outilta, minkä mä tajusin tosin vasta myöhemmin. Luojan kiitos, mä sain sen tahran poistettua, koska tää on kesällä ollut ihan mun lempparipaita. Nyt se on vaan tosi rypyssä, koska se on ollut tuolla pyykkikorissa jo vähän aikaa. Mutta mä oikeesti rakastin, miltä tää tuntui kesällä, nimittäin tää hengittää, se on kevyt, se laskeutuu tosi kauniisti. Ja mä oon muutenkin ihan hurahtanut silkkiin materiaalina ja täällä on toinen silkkipaita tulossa lisää. Täällä se pilkottaa! Elikkä seuraava yläosa löytö on tämä järvimuoti kietosupaita. Siis kattokaa tätä sävyä, noita ruutuja ja se, että se on suomalainen järvimuoti, 100% silkkiä, niin lämmittää mun sydäntä. Toivottavasti te ette ole ihan tylsistyneitä tähän mun tarinointiin, mä oon vähän tällainen tarinatäti, mutta tähänkin liittyy hauska tarina taustalla, nimittäin pari kesää sitten mä olin Vermon konttitorilla tällaisessa konttitoritapahtumassa, jos tiedätte sen, se on täällä Espoossa, järjestetään aina kesäisin. Niin mä olin siellä ja löysin siis tasan tällaisen paidan, mutta koossa XL. Ja se oli aivan liian iso mulle ja mä tälle myyjälle harmittelinkin. Vitsi, toi olisi ollut aivan ihana, mutta se on mulle vähän liian iso. Et hei, mä jätän sen ihan tähän rekin etuosaan, että toivottavasti joku sen tästä löytää. Ja mä kiersin sen paikan, tulin takaisin tähän saman myyjän pöydälle, niin hän huikkasi siitä mulle, että hei, se paita meni saman tien, kun mä olin sen siihen eteen asettanut. Eli ihanaa, että mä pystyin olla avuksi jollekin ja joku löysi ehkä mun avulla itselleen tämän unelmapaidan. Oh yeah, pinkki ja punaista. Se on yksi mun ehdoton kesälempparin värikombo. Ja toimii aika kivasti tämän punaisen hameen kanssa kyllä. Eli tässä tää ihana järvimuoti kietasupaita. Ja siis tää on aivan täydellinen mulle, koska se antaa tähän volyymia, mitä mä itse kaipaan. Ja samalla korostaa tätä vyötäröä, minkä te tiedätte. Siitä mä tykkään. Ja muuten tässä tulee ihanat kesä piknik vibat, mikä on niinku täydellisyyttä ja jotenkin toimii tosi kivasti tämmösen pitemmän hameen kanssa. Totta kai mä olin iloinen, että joku muu löysi sen paidan, mutta se jäi vähän mulle kummittelemaan tonne takaraivoon, että nyt mä missasin jotain tosi hienoa. Mutta pari vuotta myöhemmin mä selaan toria, löydän tämän paidan sieltä ja nyt se on tässä. Eli mä kuitenkin lopulta sain tämän paidan mun elämään, eli odotus palkitaan ja what's meant to be is meant to be. Eikä siinä vielä kaikki, nimittäin torista löysin myöskin tähän samaan paitaan mätsäävät housut. Eli kyllä, nekin oli järvimuodin ja nekin oli 100% silkkiä. Ja nekin oli koossa M, mikä valitettavasti oli sit mulle liian pieni. Eli mun elämässä on siis täydellinen setti, tämä paita ja ne housut. Mut valitettavasti mun täytyy varmaan myydä ne housut, koska mä en millään mahdu niihin. Eli olkaahan kuulolla niitä varten, mä varmaan pistän ne myyntiin. Tididi. Seuraavaksi me napataan täältä tämä upea, ihana, oi nyt on kyllä paljon printtiä, upea kukkaviskoosipusero. Hän on niin vanha rouva, että täällä ei lue enää mitään. Kaikki on huuhtoutunut pesussa pois, mutta mä tunnen, että se on viskoosia. Ja tää oli kesällä myös aivan täydellinen paita.
koska se on tosi köykäinen ja se hengittää ja se on mukava iholla, niin tää oli kans ihan mieletön kesälöytö. Tän mä löysin tuolta Nihtisillan kierrätyskeskuksesta ja hintaa taisi olla 8 €. Tää oli siellä Vintage-puolella ja mä sanoisin, että on ehkä 80-lukua, ehkä 90-lukua. Olkatoppauksia täällä kyllä ei oo. Siis kattokaapa nyt tätä printtiä näin läheltä. Aivan ihanat värit. Ja tää koko kuosi kokonaisuudessaan on ihan mieletön. Ja siis kattokaa nyt, täällä tää kaulus on, mutta tosi huomaamaton. Koska toi printti on tosi villi, niin sitä ei jotenkin edes tajua sitä kaulusta. Musta se on ihan kiva tommonen huomaamaton pikku lisä. Ja muuten siis näyttää tosi upealta stylattuna tälleen jonkun korkeavöytöröisten farkkujen kanssa. Ehkä sinisten farkkujen kanssa toimis myös, koska täällä on tällaisia sinisiä sävyjä. Mutta aivan täydellinen kesäpaita. Just tulee vähän viileämpään päivään, jos tarvii jotain pitkähihasta, niin tää toimii. Nää kaulukset siis, musta tuntuu, että nää on vieläkin vaan in. Näitä on näkynyt jo pitkään sellaisia irtokauluksia, isoja kauluksia, kauluksia ylipäätään. Se kaulusfokus on ollut tosi iso juttu nyt jo ainakin pari vuotta. Mut mä en usko, että nuo kaulukset on menossa yhtään mihinkään, ainakaan lähiaikoina. Ja tässäkin ne on aika tällaiset huomaamattomat, mikä on mun mielestä tosi kiva juttu. Seuraavana meillä olisi pari mekkoa ja aloitetaan tästä valkoisesta unelmasta, joka onkin itse asiassa Made in Heaven -merkkinen ja se todellakin on Made in Heaven. Älkää muuten ihmetelkö tätä valaistusta. Täällä näkyy nyt näitä raitoinoista mun kaihtimista, mutta toi aurinko liikkuu niin hullua vauhtia, että mun oli pakko pistää vähän jotain tuohon ikkunan eteen. Niin tää mekko ei ole siis raidallinen, tässä on tällaisia pieniä pilkkuja. Ja löysin tän siis tuolta Oulun Pivis Vintage-liikkeestä. Tää oli aivan täydellinen kesämekko. Ihana tällainen ysäriistuvuus, pituus ja noin napit. Aivan ihana ja tää oli niin helposti stylattavissa myös eri tyyleihin. Niin tosi monikäyttöinen mekko, mikä tekeekin siitä aivan ihana. Ja mä myös tykkään ihan sikana näistä pienistä pilkuista, että se ei ole ihan kokonaan valkoinen, vaan siinä on vähän jotain ekstra. Hello, täydellinen valkoinen kesämekko. Kattokaapa, miten se liehuu. Siis aivan ihana. Ja mä rakastan tässä mekossa eniten tätä istuvuutta, joka lähentelee täydellisyyttä. Eli hihat ei kiristä, istuu hyvin tästä rinnan seudulta, myös vyötäröiltä ja jättää kuitenkin tarpeeksi tilaa tänne lantiolle. Ja tosi kivat nämä napit, jotka siis jatkuu tonne alas asti, niin niitä voi sitten kesällä vähän availla ja näyttää säärtä, jos siltä tuntuu. Ainoa niin tää on vähän läpinäkyvä. Mua se ei haittaa silloin, kun on vaaleet alusvaatteet, mutta halutessaan tänne voisi laittaa alle jonkun alusmekon sitten, niin silloin on sekin ongelma ratkaistu. Tuolla olkapäässä näkyy joku tollainen pieni tahra tai värivirhe, mä en oikeastaan tiedä mikä toi on, mutta ei se mua haittaa, koska se oikeastaan kertoo vaan siitä, että sillä mekolla on ollut entinen elämä, niin kuin näillä kaikilla vaatteilla, se on ihan normaalia, niin mua toi ei haittaa. Totta kai täällä piti olla myös jotain vihreätä joukossa. Te tiedätte mut, tää salvian vihreä sävy on ihan mun kesälemppari. Ja tänä kesänä mä löysin tällaisen ihanan virkatun mekon. Tän mä löysin tuolta Nihtisillan kierrätyskeskuksesta ja mä en vaan voinut jättää tätä sinne. Tää oli niin erityinen. Tää maksoi vähän enemmän, oisko ollut joku 20, mutta oikeesti, kattokaa nyt sitä. Noi napit! Tää on niin sulonen tää kaulus ja sit noi virkatut napit. Siis onko olemassa symppiksempää mekkoa kuin tää mun virkattu unelma, jonka löysin Kikestä? Kattokaas vielä läheltä toi käsityötaito, mitä se on varmasti vaatinut tämän tekeminen. Siis mä en pystyisi tähän suoritukseen. Ja noi kaulukset ja noi napit. Tää on niin sulonen. Ja siis tää väri on ihan mulle tarkoitettu. Te tiedätte, että mä rakastan tätä vihreän sävyä. Sen mä oon kertonut ennenkin. Ja tää on niin lämmin, että tätä voisi oikeasti käyttää syksylläkin. Tänne vaan vaikka poolopaita alle, nahkatakki päälle, niin tää saa helposti stylattua syksyyn. Tää on oikeasti tosi paksu ja painava. Täällä on siis tällainen vuori sisällä, mikä tekee tästä myös todella lämpimän. Ja edelleen toinen syy, miksi en käyttänyt tätä tänä kesänä ihan niin paljon kuin olisin halunnut, koska oli niin kuuma, niin käytin tätä sitten kerran mökillä, mutta saatiin ihania kuvia tämänkin kanssa. Ja en malta odottaa, että mä voisin stylata tän ehkä jopa syksyyn. Tähän nahkatakki päälle, nahkabootsit, joku vyö. Tästä tulisi tosi hieno. Niin tää oli kyllä tosi erityinen ja aivan ihana lisäys mun kesävaatteisiin. Loppusuora häämöttää, yksi löytö enää jäljellä ja se on täällä. Tadaa! Se on Vintage
pyjama-setti. Tämänkin mä löysin Nihtisillan kierrätyskeskuksesta. Mä teen sieltä aina aika hyviä löytöjä ja tää on ehdottomasti yksi tän kesän parhaita. Nimittäin paita maksoi 3 €, housut maksoi 3 €, koko setti yhteensä 6 €. Niin tää on aika hyvä löytö, koska tää on siis Aktuelle merkkinen, mikä on tuttu ihan mun mielestä nykypäivänäkin, mutta toi logo on niin vanha, että mä veikkaan, että tää menee johonkin 90-luvulle tai 2000-luvun alkuun, mikä tekee siitä just ja just vintagea. Ja se näkyy kyllä täältä vuoresta tai täältä sisäkankaasta. Se on vähän muutamia pesukertoja jo nähnyt, mutta pinnalle se ei näy juuri ollenkaan. Polyesteriä se kuitenkin on, ei mitään silkkiä, mutta mun mielestä se on silti tosi sulonen. Pyjama bileet, anyone? Oikeesti, tää on niin hieno ja mä oon niin iloinen, että mä löysin tän mun elämään käytettynä. Siis pyjama setti, joka on ihan niinku mulle tehty, vaikka se oli SKK, niin tää istuu tosi mukavasti päällä. Siinä on ihanat pikku napit ja myöskin tällainen hienovarainen kuvio, mikä on tosi kiva lisä. Ja tää on aivan ihana päällä, siis voin sanoa, mä oon nukkunut tällä jo, eli tää on päässyt käyttöön, mikä on ihan mahtavaa. Ja nyt oikeastaan mä oon vähän kahden vaiheella, että voisiko tätä käyttää myös ulkona. Mä en oo ikinä ollut sen pyjamatrendin suurin fani, mutta tää on niin hieno, että nyt mä oikeesti vähän epäilen. Mitä mieltä sä oot? Kommentoi tonne alas, onko pyjamat tehty käytettäviksi myös kodin ulkopuolella. En mä tiedä, mutta tää on ihan sairaan hieno. Tän mä itse asiassa menin ja löysin mun kirppislakon aikana, eli jos et siis tiennyt, niin elokuun ajan mä pidin kirppislakkoa ja mä onnistuin tässä noin 4 viikon ajan. Eli en mennyt siis kirpputorille katsomaan vaatteita, kalusteita meidän piti vähän katsoa, meillä oli just tuparit tulossa ja joitain juttuja puuttu, mutta onnistuin välttelemään ostamasta uusia vaatteita elokuun aikana, mutta sitten tämän löysin just kun pidin itse asiassa Helsinki Fashion Weekille Instagram-live-lähetystä. Ja siinä samalla kun selasin, niin en voinut olla huomaamatta tätä. Ja pakkohan se oli sovittaa ja se oli aivan ihana. Niin sit siihen päättyi mun lakko. Mutta hei, tää oli sen arvoinen. Siinä ne nyt oli mun kesän parhaat kirppislöydöt. Toivottavasti tykkäsit videosta ja muistat laittaa peukkua pystyyn, ellet jo alussa tehnyt niin. Ja kommentoi hei, mikä näistä oli sun suosikki? Muista myöskin asusteet, eli toi vyö ja ne pinkit aurinkolasit. Niin mikä näistä oli sun suosikki? Kommentoi alas, minkä haluaisit itse ehdottomasti löytää kirpparilta. Tai onko jotain, mitä tälläkin hetkellä metsästät kirpputorilta, niin kerro se mulle tuolla alhaalla, jutellaan siellä lisää. Toivottavasti seurailet mua jo tuolla Instan puolella, siellä ootkin ehkä päässyt näkemään jo jotain näistä mun käytössä kesän aikana. Ehkä siellä oli jotain uuttakin joukossa ja nyt ainakin pääsit näkemään niitä vähän lähemmin. Lisätietoa noista materiaaleista, mistä te oottekin multa kyselleet, että haluaisitte tietää lisää materiaaleista, mitkä on mun suosikkeja ja mihin käyttötarkoituksiin ne soveltuu, niin mä tekisin mielelläni lisää videoita materiaaleista, miten mä huollan mun kirppisvaatteita ja kaikkea sitä, niin kommentoi, mikäli tulee lisää tällaisia videoideoita mieleen. Teiltä mä saan aina kaikki parhaat ideat, eli kommentoi sinne, jos tulee mieleen jotain. Kiitos sulle, kun olit täällä tänään mun seurana. Toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti me nähdään myöskin jatkossa. Eli tilaahan se kanava ja pistä ilmoitukset käyttöön, niin nähdään sitten taas ensi videon parissa. Moi moi!